Joo, hyvä. Hienoa, kiitos. Kiitos ja tervetuloa munkin puolesta. On tosiaan Heini Kujala, on yliopistotutkija tuolla Luonnontieteellisellä keskusmuseolla Helsingin yliopistolla ja on mukana vetämässä tätä Boost-hanketta, joka tässä on nyt aamupäivänkin aikana muutamaan kertaan jo mainittu. Se on tämmöinen strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama 6-vuotinen hanke, jossa me tutkitaan erityisesti ekologisten kompensaatioiden käyttöönottoa Suomessa osana tämmöistä oikeudenmukaista siirtymää kohti kokonaisheikentymätöntä tilaa. Ja mua pyydettiin tänne tänään kertomaan tästä ekologisen kompensaation arvioinnista ja laskennasta. Sen verran pikkasen korjaa, että en tule näyttää listaa niistä luontotyypeistä, jotka on mukana tällä hetkellä, koska se vie vähän turhan paljon aikaa. Mutta puhutaan tästä itse, että miten näitä arvioidaan, näitä kompensaatioita, miten sitä itse laskentaa tehdään. Ja ekologinen kompensaatiohan on käsitteenä hirveän yksinkertainen. Jos heikennetään jotain, niin tuotetaan sama määrä vastaavia luontoarvoja toisaalla. Mutta sitten kun lähdetään sitä itse laskentaa tekemään, niin siihen liittyy sit aika paljon kaikenlaisia erilaisia näkökulmia. Ja nähdään aika nopeasti, että kyse vaatii aika tarkkaa tuota säännöstelyä, mikä onkin ollut tosi hyvä, että tähän meidän uuteen lakiin saatiin. Ekologinen kompensaatio ei ole niin kuin maailmanlaajuisesti mikään uusi juttu. Niin kuin tässä aamulla mainittiin, niitä on tehty nyt jo noin 40 vuotta maailmalla. Eli meillä on aika hyvin jo kertynyt tietoa siitä, että miten tämä homma saadaan pyöriä oikein ja missä asioissa ne lähtee falskaamaan. Ja tämän kokemuksen pohjalta meillä on kansainvälisesti sit myös jo kehittynyt tämmöiset yleiset vakiintuneet käytännöt ja säännökset, joihin tätä laskentaa sitten perustetaan. Ja mä nostin tästä nyt muutamia esimerkkejä tai tämmöisiä kohtia näistä säännöksistä. Yksi on just tämä jo mainittu kokonaisheikentymättömyys, jota tällä kompensaatiolla aina tavoitellaan. Ja jo joissakin maissa on jopa viety tähän askel pidemmälle ja on asetettu tavoitteeksi niin kuin nettopositiivisuus esimerkiksi Isossa-Britanniassa. Kompensaatiota tehdään aina ensisijaisesti samalle luonnonarvolle, eli puhutaan tästä luontoarvovastaavuudesta. Ja sen lisäksi sitten näihin laskentoihin ja vaihtokauppoihin on asetettu kaikenlaisia erilaisia toiveita siitä, että mitä siinä pitäisi huomioida. Ensinnäkin näiden pitäisi suosia näissä kaupoissa tämmöisiä etukäteen jo tuotettuja tai sitten puolestaan nopeasti kertyviä hyvityksiä. Tässä laskennassa pitää huomioida tosiaankin tämä tyypillinen aikaviive ja epävarmuus, eli kuten on sanottu, nämä heikennykset on yleensä välittömiä ja varmoja, mutta sitten jos me lähdetään ennallistamaan sillä samalla hetkellä, niin mitä me sitten oikeasti saadaan sieltä, niin tapahtuu tosi hitaasti ja siihen liittyy epävarmuutta. Sen lisäksi pitäisi näissä kansainvälisissä ohjeissa suositellaan myös sitä, että erityisesti suojeluhyvityksessä pitäisi myös huomioida sitä, että jos se sitten se uhka, joka siihen kohteeseen kohdistuu, vaan siirtyy muualle, niin se pitäisi myös huomioida. No, tässä laskennassa niin tosiaankin se meidän lähtökohta on yleensä siellä kokonaisheikentymättömyydessä. Ja tässä on hyvä niin kuin erottaa nämä kaksi ehkä näkökulmaa, että mikä on se meidän tavoite ja mikä on sitten se korvaussuhde. Aika usein keskusteluissa kuulee, että sanotaan, että yhden hehtaarin heikennys kompensoitiin 3 hehtaaria, eli ylikompensoitiin, mutta tämähän ei siis pidä paikkaansa. Me ei mitata pinta-aloja niin kuin kompensaatiossa, vaan me mitataan siinä kompensaatiossa, mikä on se muutos siinä luonnon arvossa. Eli ensiksi kun on määritelty, että me tavoitellaan sitä kokonaisheikentymättömyyttä, niin sitten meidän seuraava kysymys, että kuinka suurella pinta-alalla näitä toimenpiteitä pitää tehdä, jotta me saadaan se sama luontohyöty sitten palautettua. No, luonnon mittaaminen on tunnetustikin hyvin haasteellista. Meillä on Suomessa satoja luontotyyppejä ja semmoinen 48 000 lajia. Ja sitten jos tietysti lähdetään vielä katsomaan niin kuin geneettistä monimuotoisuutta, niin se on ihan selvää, että ei me tätä kaikkea luontoa voida mitenkään mitata näistä kohteista. Eli jonkinlaista yksinkertaistamista pitää tehdä. Toinenkin näkökulma on se, että jos me hirveän tarkasti mitataan näitä kohteiden luontoarvoja, niin me ei käytännössä katsoen ikinä löydetä kahta kohdetta, joilla olisi tismalleen samat luontoarvot. Eli ihan käytännön syistä tässä ekologisessa kompensaatiossa joudutaan jotenkin yksinkertaistamaan kaikkea sitä monimuotoisuutta johonkin mitattavaan tasoon, niin että tätä vaihtokauppaa voidaan käydä. Ja tämmöinen yleinen käytäntö maailmalla on, että näitä kompensaatioita tehdään luontotyyppitasolla, ja sitten sen lisäksi joillekin otokselle lajeja. Ja yleensä nämä on esimerkiksi hyvin tiukasti suojeltuja tai uhanalaisia lajeja. Ja tätä samaa linjanvetoa nyt Suomessakin on tavallaan lähdetty tekemään. Eli me ollaan nyt määritelty täällä, että kompensaatiota voidaan tehdä luontotyypeillä tai lajien elinympäristöillä. Mutta meillä ei ole siitä vielä tarkempaa mitään rajanvetoa, että mihin lajeihin erityisesti. Luontoa voidaan mitata
näissä ekologisissa kompensaatioissa monin eri tavoin. Maailmalta löytyy kaikenlaisia esimerkkejä, myös semmoisia, missä sitä mittausta ei mitenkään määritelty, ja lopputulos on just semmoinen kuin voi kuvitella, eli aikamoinen sillisalaatti. On erilaisia pisteytystapoja ja niin poispäin. Mutta sitten yksi on tämä, maailmalla käytetään termiä habitaattihehtaari, nyt Suomessa me ollaan käännetty tämä sanaksi luonnonarvohehtaari, ja tämä on nyt se yksikkö, mikä meillä täällä on otettu käyttöön. Ja tämä luonnonarvohehtaari, niin sillä tavallaan mitataan sen kohteen ensinnäkin pinta-alaa, sillä yksittäiselle luonnonarvolle se voi esimerkiksi olla joku tietty luontotyyppi, eli kuinka paljon tätä luontotyyppiä ja millä pinta-alalla sitä esiintyy. Ja sen lisäksi sitten katsotaan, että mikä on sen ekologinen kunto. Onko se luonnontilainen vai onko se jo jotenkin heikentynyt? Ja nämä kaksi sitten kerrotaan yhteen ja siitä saadaan sitten tämä luonnonarvohehtaari. Ja tässä on tämmöinen yksinkertainen esimerkki, että jos meillä on vaikka puoli hehtaaria tai luontotyyppiä, joka on noin, sen ekologinen kunto on noin puolet luonnontilaisesta, niin silloin me saadaan tästä lopputulokseksi tämmöinen 0,25 luonnonarvohehtaaria sille kohteelle. Ja nämä sitten lasketaan aina jokaiselle luontotyypille ja tai lajille. Tuossa on tämmöinen huomio, että joissain tapauksissa tietysti lajien kohdalla voi olla tarpeellista myös tarkastella tämän luonnonarvohehtaarin lisäksi muita asioita. Jos kyse olisi esimerkiksi hyvin uhanalaisesta tai kriittisestä populaatiosta, niin meidän tietysti täytyy myöskin sitten pitää kirjaa siitä, että se populaatiokoko ei pääse siellä laskemaan. Eli joudutaan sitten ehkä käyttämään jotain esimerkiksi yksilöitä tässä tukena. No, sitten jos lähdetään ihan katsomaan, miten tämä sitten tapahtuu, tämä varsinainen laskenta. Lähdetään siitä, että miten ensiksi arvioidaan se heikennys. Heikennysalueella tai heikennettävällä alueellahan katsotaan sekä niitä suoria että epäsuoria vaikutuksia. Ja niissä sitten katsotaan, ihan niin kuin tässä luonnon arvohehtaarissakin, ensinnäkin sitä pinta-alaa ja ekologista kuntoa. Eli kuinka paljon siellä on jotain luontotyyppiä ja mikä on se niin kuin lähtöekologinen tila sille luontotyypille. Mutta sitten katsotaan lisäksi myös tätä heikennyksen voimakkuutta. Eli kuinka suuri osuus siitä nykyisestä luonnonarvohehtaarista sieltä häviää sen toimenpiteen seurauksena. Ja tietysti jos siihen rakennetaan parkkipaikka, niin hävitys on 100%. Mutta se voi olla myös joku paljon pienempikin osuus. Se voi olla esimerkiksi vaikka meluhaittaa tai pölyhaittaa, ja se ei ole 100% hävittämistä siinä tapauksessa. Ja tässä nyt on taas tämmöinen hyvin yksinkertainen esimerkki, että jos meillä on tämmöinen hanke, jossa se hankkeen seurauksena häviää kokonaan tämmöinen yhden hehtaarin alue, joka on jo lähtökohtaisesti ei kauhean hyvässä kunnossa. Ja sitten sen lisäksi meillä on tämmöinen sen itse rakennettavan alueen ympärillä sitten 3 hehtaaria tämmöistä aika hyväkuntoista aluetta, missä sitten nämä just esimerkiksi tämmöiset epäsuorat pöly- ja meluhaitat sitten tulee heikentää tämän ympäröivän alueen niin kuin luonnontilaa. Niin näistä sitten saadaan tämmöisellä yksinkertaisella laskukaavoilla sitten summattua yhteen tuo lopullinen tila. Eli tässä tapauksessa olisi vähän vajaa 1 luonnon arvohehtaari. No sitten seuraava kysymys, että okei, että nyt me tiedetään, mikä suuruinen se meidän heikennys on, niin miten me sitten lähdetään laskemaan sitä varsinaista hyvitystä. Ja hyvitystähän ekologisessa kompensaatiossa syntyy eri tavoin. Me voidaan esimerkiksi ennallistaa tai hoitaa tai kunnostaa kohteita. Ja silloin se hyvitys syntyy siitä sen luontoarvon tilan paranemisesta siellä kohteella. Sitten suojelu on pikkasen erilainen, ja tässä on niin kuin hyvä huomata, että tässä on vähän eri tapoja ajatella tätä. Kansainvälisesti tämä on aika pitkälti määritelty sillä tavalla, että se hyöty siitä, joka siitä suojelusta syntyy, niin se tulee ennen kaikkea sitä, että torjutaan sen alueen häviäminen. Ja jos sitä mietitään näin, niin sitten se tarkoittaisi myös sitä, että pitää myöskin aika hyvin olla perillä siitä, että mikä on se riski, että se kohde häviäisi, jotta me voidaan laskea se torjuttu haitta. Mutta Suomessa nyt on otettu pikkainen eri linja tässä, eli tässä on nytten myöskin suojeluhyvityksessä, niin katsotaan ennen kaikkea, että mikä on se passiivinen sen luonnonarvon tilan paraneminen siellä suojelulla kohteella. Eli käytännössä katsoen tässä käytetään ihan samaa laskentamekanismia kuin esimerkiksi näissä ennallistamishyvityksissä. No sitten päästään vähän yksityiskohtaisempaan ja kinkkisempään puoleen, eli miten sitten ihan konkreettisesti tämä hyöty arvioidaan. No, näitä hyötyjä arvioidaan tämmöisillä niin kutsutulla vasteilla, eli perustuen parhaaseen saatavilla olemaan mielellään tutkittuun tietoon siitä, että miten joku toimenpide, esimerkiksi soilla ojien tukkiminen, miten se muuttaa sitä aluetta, miten se palauttaa sinne niitä luonnonarvoja
joita me tässä kompensaatiossa nyt, tai joihin me tässä kompensaatiossa keskitytään. Ja millä aika-akselilla. Eli tehdään tämmöinen niin kuin arvio siitä, että mikä on se vaste siihen tiettyyn toimenpiteeseen just tälle luontoarvolle. Ja sitten kun me lähdetään laskemaan, että no miten sitten me tästä vasteesta saadaan nämä varsinaiset numerot ulos, niin tietysti jos tämä toimenpide on jo tehty hyvän aikaa sitten, ja me ollaan niin kuin saatu kaikki ne hyödyt irti siitä toimenpiteestä sillä hetkellä, kun me sitä heikennystä lähdetään tekemään, niin silloinhan tämä on ihan yksinkertainen. Me otetaan vaan se toimenpiteen ja sen myyntihetken välinen erotus. Ja se on se, mitä sä saat myydä sieltä alueelta. Mutta jos mä nyt vasta sitä taloa rakentaessa, niin lähdetään pohtimaan, että miten sitä saisikaan nyt niin kuin kompensoitua. Ja jos me nyt lähdettäisiin tukkimaan niitä soiden ojia, anteeksi, niin silloin me joudutaan tavallaan niin kuin ennakoimaan, että tästä tulee niin kuin oletus tästä meidän vasteesta. Että me oletetaan, että me saadaan tästä näin paljon. Ja silloin siihen liittyy ensinnäkin epävarmuutta, että toteutuuko se ihan tarkalleen näin. Ja toisekseen myöskin, niin kuin Leila tuossa hyvin sanoi jo aikaisemmin ja muutkin sanoi, että jos se heikennys tapahtuu nyt, mutta ne meidän hyödyt tulee vasta joskus tulevaisuudessa, niin sen ajan ennen kuin ne on realisoitunut ne hyödyt, niin me ollaan itse asiassa niin nettonegatiivisia. Ja tämä pitää nyt huomioida tässä laskussa. Eli käynnissä katsoen meidän pitää ruveta tekemään tätä toimenpidettä isommalla pinta-alalla, jotta me saadaan heti se sama hyöty kuin sillä heikennyshetkellä. Ja tämä on tehty tässä niin, että me käytännössä katsoen, jos toimenpiteet tehdään vasta nyt, me lasketaan siitä toimenpidehetkestä 30 vuotta eteenpäin ja otetaan niinku se keskimääräinen hyöty, joka 30 vuoden aikana ehtii kertyä per vuosi. Ja se on tietysti pienempi kuin jos oltaisiin tehty tämä toimenpide paljon aikaisemmin etukäteen. Ja se on tässä myös pointtinakin. Tämä koko järjestelmä kannustaa siihen, että näitä toimenpiteitä kannattaa tehdä etukäteen, koska saat niistä enemmän hyötyjä irti ja myöskin enemmän tuloja sitten maanomistajalle. Ja tässä oli myös taas tämmöinen ihan vaan numerinen esimerkki, että jos me nyt lähdettäisiin esimerkiksi tämmöistä luonnontilaista suoaluetta sen heikennystä kompensoimaan, niin että kunnostetaan toinen suoalue tukkimalla ojia, niin silloin tässä on arvioitu, että siitä saatava hyöty 30 vuodessa nyt tästä eteenpäin, eli tulevaisuuteen, olisi noin 0,2. Ja siitä sitten seuraa se, että yhden luonnontilaisen suon tuhaaminen vaatisi 5 hehtaarin verran tämän tyyppisten puolikuntoisten soiden ennallistamista. Ja nämä vasteet, olen päättänyt täällä vähän mennyt päällekkäin tekstit, nämä vasteet on tosiaankin toimenpide- ja luonnonarvokohtaisia. Ja näissä tietysti niin kuin se pointti on se, että mitä hitaampi se vaste on, niin sen vähemmän siitä ehtii kertyä esimerkiksi 30 vuoden aikana. Ja jälleen kerran tällä pyritään nyt sitten kannustamaan siihen, että jos näitä toimenpiteitä ei ole tuotettu tai ei ole tehty etukäteen, niin pyrittäisiin käyttämään semmoisia mahdollisimman varmoja ja mahdollisimman nopeasti hyötyjä tuottavia vasteita. Eli kaikin puolin kannustetaan siihen, että ne luontohyödyt ihan oikeasti saataisiin irti näistä kompensaatioista. Ja me ollaan tosiaan yhdessä Syken kanssa, niin Boost-hanke on laatinut näitä vasteita, näitä erilaisia mittaustaulukkoja ekologisen kunnan määrittämiselle, ja niitä on nyt jaettu jo tuolla meidän Boostin hankkeiden sivuilla, ja niistä on tulossa sitten vielä tarkennettuja versioita jakeluun tässä tämän vuoden aikana. Mutta tässä oli kaikki mun puolesta. Kiitos.